tilannepäivitys. Oltiin noin junalla, sit me heitettiin bussiin ja nyt me heitetään taas vissiin junaa. Et tota, kyllä, kyllä. Katsotaan, jos päästään. Me ollaan siis menossa Auschwitziin. Eli keskitysleirille. Sinne tänään, jos kaikki kääntyy hyvin. Olemme Neuvostoliittovaunussa. Mut miksi se menis tonne suuntaan? Ja miksi ne olis sanonut meille, että menkää? Näyttää varmaalta tehtaalta. Mm. Jos tuo ikkuna on ollut parempi. Mikä? Kui? Se on tossa keskellä. Aa. Ha? Ding dong. Tuli mieleen, että you had one job, mun piti ottaa se selfie-tikku mukaan. Otinko? Toisaalta samapa se, vetääkö käsivaralla video vai? Alkohol? Ei. Kuumottava leveli. Ja helvetin kuumottava mesta. Semmonen. MP tästä. Ne vihaa ihmisiä. No niin. Ihan hyvä. Ihan hyvä MP. Ihan helvetin ällöttävää. Hyi. Kelaa Iisa. Joku on kaivannut tän kuopan. Jotkut on kaivannut tän kuopan. Niin, ja sit ne on tapettu sille. Nice. Laita heppatalleja tyyliin ja sit ne ihmiset ovat dumpata sinne. Nee. Ota tommonen. Mimmonen? Joo. Tuommoinen auto. Ops. Pistu. Kauniit maisemat. Vähän kauniimmat kuin äsken. Ehkä. Miten se nyt ottaa? Hei, jäbä. Siinä oli joku jäbä. Ai tossakin joku jäbä. Työukkoi. Maissia nam. Meneekö kähveltää? Voisi lapset kyllä.